Ja Tapparat tarjosivat paljon tilanteita, hyviä taklauksia ja hyvätasoista ottelua toisessa puolivälieräkamppailussa. Ja mitä parasta helsinkiläisyleisölle, kotijoukkue johti Balettia ainakin ensimmäisessä erässä. Avausmaali syntyi ylivoimalla Mika Niemisen tekemänä Toni Lyylmanin syötöstä Janne Grönvallin istuessa jäähyä tuomiota. Näin mentiinkin erän loppua kohti, mutta viimeisellä minuutilla hyvä kiekon riisto keskialueella. Toni Sihvosen toimesta jättää kiekon Jan Chalunille, joka hienosti näkee ylösnouseen Mika Kortelaisen. Ja 40 sekuntia ennen erän päätöstä IFK:lle 2-0 johto-osuma. Mutta Tappara ei suinkaan lannistunut ja isäntäjoukkue tarjosi ylivoimatilanteita vieraille toisen erän alkuun. Veli-Pekka Kautonen jäähypenkillä ja Jani Hassisen Aleksander Barkovin esityöstä pääsee Janne Grönvall lähietäisyydeltä kaventamaan tilanne 2-1 kotijoukkueelle. Ja heti perään Toni Mäkiaho istunnolla ja nyt sitten esityöntekijöinä Pasi Petriläinen ja Janne Ojanen. Viimeistelijänä sama mies kuin äsken, Janne Grönvall tasoittaa tilanteeksi 2-2 ja näin mennään jatkoajalle, josta löytyy sitten illan viimeinen sankari ja hän löytyy punaisesta IFK-joukkueesta. Mika Nieminen, Toni Sihvonen järjestävät paikan ja maalintekijänä Marek Silitski, joka jatkoajalla sinetöi IFK:lle 3-2 voiton. Näin ottelun voitot helsinkiläisille tässä parissa 3-2. Tarjoltiin kiekkodraamaa koko rahan edestä, kun vastakkain asettuivat HIFK ja Tappara. IFK:han pystyi voittamaan joukkueiden ensimmäisen kohtaamisen Tampereella. Viime pelistä oppineena aloittivat mansalaiset IFK-fanien puolijumalan Jan Chalounin pehmittämisen heti avauserässä. Tappara saikin Chalounilta häikäisivimmät suoritukset tänään pois, mutta pudotuspeleissä sankarin viitta on jaossa muillekin. Niinpä Mika Nieminen räjäyttää punaisten kotiluolan huutoon ajassa 10.41. Ensimmäinen erä saa loppunsa kotijoukkueen kannalta suotuisasti. Nuori Tappara-puolustaja Ari Wallin ajautuu kokeneen Sihvosen puristukseen ja playoff-ketut iskevät. Chalounin syöttää ja lopulta Kortelainen niittaa taululle 2-0. Ylilataamisesta ja hermoilusta syytetty Tappara luotsi koko rivinsä toisessa erässä. Grönvall kaventaa ylivoimalla ja runsas 4 minuuttia myöhemmin Tappara tasoittaa 2-2. Asialla jälleen Janne Grönvall. Kolmas erä ja kokemattomat playoff-valmentajat ovat tiukassa paikassa. Sankarin viittaa tarjotaan molemmille vaihtopenkeille, mutta maalivahdit pitävät pintansa. Jatkoaika on pudotuspeleissä draama, jossa on tarjolla sankaruus ja toisaalta antisankaruus. Sankari on tänään IFK:n Marek Zidlitski ajassa 13.55. Tällä maalilla IFK voittaa ottelun lopulta 3-2. Niin, kuka oli antisankari? Tietenkin siinä tuli virhesyöttö omassa päässä ja siitä kaveri kontrassa ja pääsi vielä pakki tekemään maali. Että joskus ne virhet tulee jollekin, nyt se tulee mulle. Toivottavasti huomenna pääsee kuitenkin toisenpäin. Tuleeko unisilmään kuitenkin? Eiköhän se tumma luule. Helsingin IFK otti nyt siis toisen voittonsa Tappara.